Lasketun ajan lähestyessä alkavat ennakoivat supistukset. Aj. Kniper Dra riktigt till här nu. Kun sinulla on ollut säännöllisiä, kivuliaita supistuksia 5 minuutin välein, tai sinusta tuntuu, että tavallinen kivunlievitys ei enää auta, on aika lähteä sairaalaan. Synnytysyksikkö sijaitsee päärakennuksen 4. kerroksessa. Sairaalan ovet lukitaan kello 22 ja soita oven vieressä olevaa ovikelloa. Saapuessanne 4. kerrokseen soittakaa aina ovikelloa, jolloin kätilö tulee ottamaan teidät vastaan. Hei, tervetuloa, välkommen. Hejsan. Okej, hur kan jag hjälpa till? Jag har haft sammandragningar regelbundet 3 timmar och oregelbundna några timmar före det. Har du mödrakortet? Jo, Magnus tar ju väskan där. Ja, varsågod. Tack. Ska kolla snabbt igenom här. Du är frisk, ser jag. Och det var första barnet. Jo. Ja. Och graviditeten har gått bra. Ja, inget Okej. skilt. Okej, har de här sammandragningarna varit lika sjuka nu sen 3 timmar bak? De började ganska snabbt sjuka, att de som blev regelbundna. Att 3 timmar har de nog tagit riktigt sjukt. Okej. Och hur ofta kommer de? Ungefär med 3 till 5 minuter emellan. Just det, men det låter bra. Då ska vi ta en närmare titt. Vi får komma hitåt. Nu ska vi undersöka hur babyn ligger där i magen. Brukar ha kalla händer. Ensimmäisenä tutkitaan vatsan päältä, mitenkä vauva tarjoaa itseään. Onko pää alaspäin varmasti, mihinkä suuntaan selkä on, onko se vasemmalle tai oikealle, kuinka matalalla lantiossa vauva on tai kenties minkä kokoinen vauva on. Nu sätter vi fast remmarna, ska vi lyssna på hjärtljuden. Ulkotutkimus tehdään myös sen takia, että me saadaan kuunneltua sydänäänet, eli siinä otetaan sydänäänikäyrää, semmoinen 20-30 minuuttia, josta nähdään supistusten tiheys ja supistusten pituus ja sitten se vauvan vointi niiden sydänäänten kautta. Hjärtljuden är riktigt fina. Nu ska vi göra den här inre undersökningen. Ulkotutkimuksen jälkeen tehdään vielä se sisätutkimus, joka on olennainen osa siitä, että tiedetään missä vaiheessa synnytys on. Eli tehdään sisätutkimus, josta katsotaan se kohdunsuun tilanne ja sen mukaan sitten päätetään, että onko se synnytys todella käynnissä vai ei ja missä vaiheessa, onko se pitkälle edennyt vai ollaanko ihan alkumetreillä. Så lite där i startgroparna ännu. Okej. Så hur känns det? Joskus voidaan lähettää kävelylle tai kaupungille shoppailemaan hetkeksi aikaa ja katsotaan muutaman tunnin päästä uudelleen tilanne, että onko se edennyt sitten. Jag tycker att de börjar bli så sjuka och de blir bara starkare och starkare. Ja, om du tycker att du inte klarar dig mera så kan vi flytta till ett observationsrum och vänta och se att startar förlossningen ordentligt. Och så kan jag ge lite smärtlindring vid behov. Det blir väl bra. Det blir bra. Så gör vi. Bra.